Mun nimi on Ville Pekkala. No mä pelaan takamiestä ja niinku ykkös-kakkospaikan pelaaja, mutta enemmän mä oon tällainen haalariosaston myyrä, että puolustuspään ekspertti. No Arpi ei tullut tällä kertaa baarista, vaan tuli ihan kentän puolelta, että oli vanhan tutun Daemonin paluu Pyynikille ja siitä sitten muistona tällainen Arpi tällä kertaa. Williamsia vasta tuntuu pelata kyllä niinku mielenkiintoiselta, että tässä nyt on 5-6 vuotta hieronnut sen kanssa jokaisissa reeneissä ja tota noin, niin nyt kun pääsi sitten pelaamaan vastapuolelle, niin oli, mä itse tykkäsin kyllä siitä, että tota noin, niin kyllä se herättää tunteita ja niin poispäin. No, tällä kertaa mun silmä näytti kyllä pahemmalta kuin Daemonin, mutta toivottavasti ensi kerralla toisinpäin. No mä luulen, että mä oon tämän joukkueen värikkäin pelaamaan ehkä luonteeltani niinku tällainen ylienergisin kaikista ja puheliain, että jos me lähdetään pelireissulle, niin ei siellä tarvitse olla mitään elokuvia katsottu eikä muuta, että siellä sit riittää, kun pitää keskustelua yllä ja yleensä mä oon se moottori sitten, joka sitä järjestää. Ja ehkä se liittyy muutenkin tollaiseen mun pelityyliasioihin, että mä tykkään höpötellä tuolla kentällä kaikenlaista ja reeneissä ja mulle on niinku tärkeetä tämän koriksen kanssa se, että niinku on aina hauskaa. Et reeneihin tullaan aina silleen, että pitää myös olla hauskaa, että ei pidä olla niinku täysin vakavalla naamalla. Mulla ei ole diagnosoitu ADHD:tä, mutta mä oon sen verran kokenut seppä, että siihen aikaan niitä ei vielä jaeltu tuossa terveystarkastuksissa. Että tota noin, niin varmasti jos näinä päivinä menisin tutkimuksiin, niin ehkä todettaisiin. Mun paras ominaisuus pelaajana mä näkisin, että se on sellainen niin kuin joukkueen sytyttäjä ja sellainen niin kuin joukkueen taisteluhengen luoja. Että mä oon itse puolustuspään pelaaja ja sitä kautta pystyn niin kuin saamaan joukkueelle sellaista niin kuin taistelufiilistä ja energiaa. Ja ehdottomasti sellainen niin kuin energiapelaaja. Kyllä välillä räiskyy ylikin, että ei tuossa nyt ole yksi eikä kaksi kertaa, kun saa 5 virhettä ja niin poispäin. Että ehkä sillä tavalla ei räiskyy yli, että saisin teknisiä virheitä tai muuta, mutta tota noin, niin totta kai silloin, kun rapatessa roiskuu ja niin poispäin. Että välillä tulee vedettyä 5 minuuttia 5 virhettä ja silloin tietää itsekin jälkeenpäin, että tuli hölmöiltyä, mutta tota noin, niin onneksi useimmiten ei. Kenen pääsisään mä pääsen helpoiten? Yleensä se on amerikkalaispelaajat, ketkä näihin lähtee, että ne on sellaisia, että niille pääsee tosi helposti ihon alle ja pystyy vähän sieltä sun täältä löytämään jotain asioita, mihin ne sitten niinku tarttuu ja syttyy. Mutta tota noin, niin ehkä suomalaisista on kiva kuumentaa vanhaa joukkuekaveri Lindbomin Kalle, että se on sellainen juttu, että ollaan sen kanssa painittu tuossa joskus samalla puolella ja nyt sitten aina kun nähdään, niin on kiva mennä antaa aina vähän pientä rapaa.